Tervetuloa Kanavat auki mediahankkeeseen. Viime viikolla puhuimme asepalveluksesta ja haastattelimme Elli Luhtasta, Janne Javetia ja Esa Noresvuota. Elli Luhtanen suoritti asepalvelun viime vuonna, Janne Javet noin 10 vuotta sitten. Esa on aseista kieltäytyjä liitosta aktiivijäsenenä. Katsotaan, mitä heillä on sanottavana. No mun mielestä suoraan sanottuna esimerkiksi varusteet, niin nehän oli vanhanaikaisia. Siis mä kävin niitä armeijan vuosi sitten heinäkuussa menin ja tosi paljon semmoisia vanhoja varusteita, laitteistoa, mitä käytetään edelleen, mutta toisaalta ymmärrän myös sen, että kustannukset on niihin kovia ja esimerkiksi nämä kasiliivit, en tiedä, oletko käyttänyt niitä, missä on niissä näitä, että laasereita käytetään hyödyksi, niin tosi kallis niin järjestelmä ja kalliit laitteet, mutta sitten saatiin niitä kerran käyttää, en oikeastaan edes toiminut ja tavallaan semmoinen niin taas turha erä, mihin on mennyt rahaa, mutta toisaalta sitten taas esimerkiksi niin aseistus edelleen, rynnäkkökivääri käytössä ja näin, niin en mä tiedä, että onhan se niin kuitenkin sodankäynti edelleen sellaista, niin kuin, että pitää osata ne perustaidot ja siihen kyllä on ihan hyvinkin varusteita, mutta sitten kuitenkin nykyaikaiset sodankäyntimuodot, niin ei niihin ehkä kauheasti ainakaan niin kuin peruskoulutuksessa panostettu. Joo, mun täytyy sanoa, että mä oon itse käynyt armeijan nyt 10 vuotta sitten, siis tasan. 10 vuotta sitten tällä hetkellä mä olin jossain metikössä munat turressa siellä, jotain leikin sotaa. Ja no mä näin nyt, että armeijalla oli joku isompi modernisointiohjelma tässä 2008, kun se alkoi ja nyt valmistui ja niillä näytti olevan ainakin näissä videoissa oli ihan älyttömästi hienoa kalustoa ja kaikkea. Ja mä mietin, että onkohan varusmiehet päässeet leikkimään niillä, niin näköjään ei. Niin, totta kai se riippuu varmaan paikasta, mutta kuitenkin. Ja siis mulla oli ainakin niin siihen aikaan semmoinen mielikuva, että okei, tämä armeija on mielenkiintoista ja järkevää ja totta kai niin ne sotilaan perustaidot, niin ne on samat, olkoon sulla mitkä tahansa Star Wars välineet vai ihan perusrynnäkkökivääri tai joku vanha musketti tai joku, niin se on sitä samaa, niin sä oot siellä piilossa ja yrität ampua jotakin ja ootat, että joku menee siitä sun edestä ja varmistat, että alue on turvattu ja näin. Mutta mulla oli niinku sellainen kuva kaiken kaikkiaan, että se on aika vanhanaikaista ja että siihen ei ole niinku mitenkään laskettu mukaan, mitä tämmöinen moderni sodankäynti on. Että siellä oltiin, niin kuin sä sanoit, niin tosi vanhanaikaisen kaluston, niin toisen maailmansodan aikaisen kaluston kanssa toimittiin tosi paljon ja sitten siellä oltiin niin rynnäköitiin ja tällaisia asioita, jotka sä tiedät vaan, että siis ne on ihan järjettömiä. Ihan oikeasti niin modernissa sodankäynnissä, jossa sulla saattaa olla vastassa jotain robotteja, niin et sä lähde enää pistin rynnäkkökiväärissä juoksemaan vihollista kohti karjuuen jotain ties mitä. Sitten niinku just tällaiset esimerkiksi ABC-turvavarustukset ja tällaiset, niin nehän on naurettavia. Mä en tiedä mitä te käytätte, mutta meillä ainakin se oli perus sadeviitta. Ja se sadeviitan piti suojata meitä jotenkin kemiallisesta aseesta, niin eihän se ja mä toivon oikeesti, että jos tulee sellainen tilanne, että joku saattaa käyttää sitä kemiallista asetta, niin me saadaan parempaa varustusta. Mutta siinä tapauksessa miksi hiipästä meidän piti kouluttautua siihen, että heitetään se sadeviitta päälle, koska siitä ei kuitenkaan ole mitään iloa. Niin. No, siinä pitäisi aukaista, että mitkä on ne nykyajan uhkakuvat aika paljon auki. Ja itse en niinku näe mitään sellaista realistista uhkakuvaa, mihin tarvittaisiin tällainen nykyisen kaltainen asevelvollisuusarmeija, joka kouluttaa, joka saa 900 000 ihmisen reservin kasaan. Suurimmat uhkakuvat on ilmastonmuutos ja sen mukanaan tuoma
valtava pakolaismäärä ja ympäristökatastrofit. Juuri. Ja niin kuin, ainoastaan jos Suomi onnistuisi, tai ehkä muotoilisin enemmänkin näin, että liittoutumaton Suomi, joka ajaisi rauhan omasta politiikkaa, niin silloin en näe mitään syytä tuollaiselle jättiarmeijalle. Niin. No siis lähtökohtaisesti ei, ainakaan tässä muodossa, mitä se nykyään on. Että vaikka yhdenvertaisuus on nykyään arvotettu tosi korkealle meidän yhteiskunnassa, niin se ei tarkoita, että kaikkia asioita pitää tehdä samalla lailla sekä miesten että naisten. Mutta mä itse kannatan sitä sellaista mallia, missä lähdettäisiin tämmöisestä kansalaisvelvollisuustyyppisestä lähtökohdasta, että sekä miesten että naisten pitäisi suorittaa jonkinnäköinen palvelus, mutta sitten se, että onko se aseellinen vai onko se siviilipalvelus vai onko se jotain tämmöistä yhteiskunnallista muuta huoltoa, ensiapukoulutusta, jotain tämmöistä yleishyödyllistä, niin siitä pystyisi valitsemaan jokainen. Mutta sellainen malli on mun mielestä niinku käytännöllisesti katsoen lähimpänä semmoista tasa-arvoa. Joo, kyllä mä oon ehdottomasti sitä mieltä, että siis komppaan täysin tätä, että semmoinen kansalaisvelvollisuus, jossa olisi niinku, Sveitsissä meillä on kolme niinku puolustushaaraa sellaista, että sä voit mennä joko asepalvelukseen, siviilipalvelukseen tai sitten on se olemassa semmoinen niinku siviiliturvapalvelu, joka on niinku, siis väestön suojaa periaatteessa. Siellä tehdään niinku kaikenlaisia autetaan siviilijärjestöjä, autetaan palokuntaa, autetaan poliisia ja tällaisia niin isoissa katastrofeissa ja tällaista, niin tehdään liikenteen valvontaa ja tällaista, tuodaan esimerkiksi telttakylien kokoamista ja tällaista. Monesta syystä se on vaan sellainen, jonne kukaan ei hakeudu ja sitä ei käytetä tarpeeksi, mutta se on sitten ihan eri asia. Mutta mun mielestä se voisi olla semmoinen, että jos niille annetaan kaikille kolmelle niin kuin sama arvo ja kaikkien pitäisi suorittaa joku niistä, että se olisi niin kuin, se olisi aivan mahdollista. Mä en ole ihan varma, onko Suomessa nykyään siviilipalvelus, onko se saman mittainen kuin asepalvelus? Se on pidempi. Se on pidempi. Niin se just, että sen pitäisi olla sama asia. Ihan täysin sama, että se on vaihtoehto, mutta sun pitää tehdä jotakin. Ja se antaa niin ihmisille myös arvoa. Siis mä tiedän, että jotkut ihmiset, joilla on esimerkiksi raskaita invalidity, siis raskaita vammoja, jotka eivät pääse armeijaan tai jotka haluaisi, vaikka niillä on joitain asioita, niin se on, mä tiedän, joillekin se on ollut tosi raskasta, että heitä ei ole huolittu sinne. Ja ne haluaisi tehdä jotakin yhteiskunnan hyväksi. Niin joo, kyllä. Ja sitten kun tasa-arvoisuus, niin musta ei ole mitään syytä, että naiset eivät tekisi. No, asepalveluksen ei pitäisi olla pakollista kenellekään. Niin. Ja se on ainoa ratkaisu tähän tasa-arvo-ongelmaan, joka tällä hetkellä on Suomen järjestelmässä. Että jos molemmat sukupuolet pakotettaisiin, niin silloin tällainen sortava valtion järjestelmä vaan laajenisi ja pahenisi. Ja sitten miksi tämä nykyjärjestelmä on niin tuhoisa, on muun muassa se, että se luo ja ylläpitää kuvaa niin kuin sotun lopputunnuksen perusteella, että tietty osa ihmisistä on kykeneviä ja valmiita tappamaan, käyttämään väkivaltaa. Ja sitten taas sillä toisella sotun lopputunnuksella niin he tarvitsevat jotain suojelijaa tai puolustajaa. Että ne on niin kuin täysin passiivisia osapuolia. Niin, se vähän vahvistaa tämmöisiä
gender-stereotypioita tai tämmöisiä Joo. rooleja, joo. Se on hyvä. No joo, siis mun mielestä se on ihan turhaa ja hullua. Monesta syystä. Ensinnäkin mä en ole yhtään varma, että on hirveän järkevää pitää ihmisiä, jonka ammattina on tappaa, jotka tekee sitä niin kuin koko elämänsä. Mä tiedän jotkut ihmiset, jotka on ammatillisia sotilaita ja niissä on oikeasti jotain vikaa. Siis sä huomaat vaan, miten ne puhuu ja miten ne ajattelee, että ei jumala. Onneksi meillä on armeija, koska sä et sais varmaan mistään muualta töitä. Mutta se on vähän pelottavaa, jos semmoinen ihminen on päätöksiä tekemässä. Jos semmoinen ihminen saa päättää, että lähdetäänkö jonnekin sotimaan tai eikö lähdetä jonnekin sotimaan ja tällaista. Siis se on mun mielestä vaarallista. Ja se, että se on yleinen asepalvelus, niin tuo sitä, että kaikkia eri ihmisiä tulee ja sitten siellä on ehkä enemmän sellaista yhteiskunnallista, siellä syntyy niinku semmoinen vahvempi tunne yhteiskuntaa vastaan. Me sanottiin, että ideana on kuitenkin, että kaikki pystyisi tekemään jotain yhteiskunnallisesti hyödyllistä palvelua loppujen lopuksi, niin minusta oli mielenkiintoista. Silloin kun minä kävin Intissä, niin se oli ensimmäinen kerta elämässäni, kun mä huomasin, että kaikki ei käy yliopistoon. Kaikki ei ole käynyt lukiota ja kaikki ei ole menossa yliopistoon ja on todella paljon erilaisia ihmisiä ja ne ei olekaan yhtään tyhmempiä tai oudompia kuin minä olen. Mä oon heille aivan yhtä outo kuin mä oon. Mä olin tuvassa, jos meitä oli 12, niin meitä oli 12, 3 oli käynyt lukion ja 2 minut mukaan lukion oli menossa yliopistoon. Ja se on niin kuin aika semmoinen shokki, kun sä tulet semmoisesta maailmasta, jossa kaikki menee niin kuin siitä asti, kun sä aloitat esikoulun, niin kaikki vie sinua lukioon ja ylioppilastodistukseen ja sitten sieltä jatkaa yliopistoon. Se on mun maailmankuva oli semmoinen, että kaikki on pakko tehdä näin, ei ole mitään muuta vaihtoehtoa. Sä joudut semmoiseen paikkaan ja sä joudut toimimaan semmoisten ihmisten kanssa. Sä opit siellä. Ja sä opit niinku asioita itsestäsi, joita sä et olisi ikinä uskonut. Sä opit, missä sun rajat ja fyysiset ja henkiset rajat. Kaikki kulkee niin kuin sillä tavalla. Sä et pysty ajattelemaankaan, missä ne kulkee ennen kuin sä oot käynyt ja oot ollut niin sellaisissa kovissa olosuhteissa niin kuin armeijassa. Ja mun mielestä se on tosi hyödyllistä. Ja mä valitsin mennä armeijaan, koska mä halusin tehdä jotain muuta kuin se, mihinkä mä kuvittelin, että mä olisin menossa. Ja mä oon tosi tyytyväinen, että mä oon tehnyt sen. Vaikka se onkin vanhanaikaista ja tietyllä tavalla tyhmää ja ei niinku, se ei heijasta niin nykyistä sodankäynnin tekniikkaa ja näin. Mutta se oli minusta tosi avartava kokemus ja mä haluaisin, että kaikki pystyy tekemään semmoisen kokemuksen. Se on aika sellainen paikka, mitä ei oikein voi muuten järjestää tai muuten niinku kokea sellaista, että se on aika ainutlaatuinen kuitenkin, mikä myös niinku osaltaan sai mutkin hakemaan armeijaan alun alkaen. Mutta niin tuosta palkka-armeijasta vielä, niin eihän se oikein muutenkaan Suomen kaltaisessa valtiossa toimisi. Et me ollaan kuitenkin niin pieni maa ja geopoliittisesti ja muutenkin, niin siinä on paljon epäkohtia ja Ruotsikin on siirtymässä takaisin malliin, että aina pitää sitäkin seurata. Mutta niin, siis se, että kehitetään tätä voimassa olevaa järjestelmää, just tämmöiseen lisätään siihen näitä tasa-arvon elementtejä ja muita vaihtoehtoja kuin se aseellinen suorittaminen, niin se on varmaan se. Siis se on totta, tuo oli tosi hyvä pointti, mikä sä mainitsit, että totisesti asetekniikkahan muuttuu. Siitä tulee aina, niin kun se kehittyy aina, niin siitä tulee aina vaikeampi ja monimutkaisempi. Ja teoriassa niin olisi järkevää, voisi ajatella, että ottaa jotain insinööriä, jotka osaa niin tietyn tietokoneen käyttämisen niin hyvin, että ne sitten niin tekee sitten ammattinsa ja ne käyttää niitä asejärjestelmiä. Mutta sitten toisaalta vaikka kuinka kehittynyt asejärjestelmä on, niin sä pystyt edelleenkin oppimaan sen käyttämisen 2-3 kuukaudessa ja tekemään sitä 9 kuukautta. Niin joo, jos meidän pitäisi tehdä armeijan ajasta pitempiä, 2 vuoden keikkoja tai sellaisia, ehkä sekin on kehitysvaihtoehto.
Mutta mä edelleenkin luulen, että ammattiarmeija ei ole oikea suunta. Ja jos me tarvitaan enemmän tällaista sotilasammattihenkilöstöä, niin sit voi muuten lisää skappareita, lisää soppareita ja sillain, että niinku, ja sit ehkä palkkaustakin voi miettiä. Ja ainakin ajattelen, että jos niinku suoraan jää palvelusajalta sitten sopimussotilaaksi, niin ei ollut kyllä kovin niinku se palkka sillain semmoinen porkkana siinä, että sitäkin voi miettiä, jos halutaan, että lisää henkilöstöä, niin sitten lisää palkkaa. Mä kutsuisin itseäni antimilitaristiksi ja niin kuin näen lopullisena päämääränä maailman ilman armeijoita, maailman ilman sotia ja se vaatii niin kuin maailman ilman syitä sodille, mutta niin kuin, totta kai se, että asevelvollisuusjärjestelmä lakkaisi Suomessa, niin se olisi ensiaskel tai sellainen virstanpylväs. Ja niin kuin, todennäköisesti Suomeen asevelvollisuuden jälkeen tulisi joku tällainen yleiseurooppalainen vapaaehtoisuuteen perustuva malli, jossa koko ikäluokasta saisi vaikka sen sodan ajan vahvuuden kasaan 230 000 jollain 15-20% koko ikäluokasta. Niin No siis oikeustieteen opiskelijana sanoisin, että kun on oikeuksia, niin aina on myös velvollisuuksia, että kyllä se jonkinnäköinen rangaistushan siitä on pakko langettaa, jos ei oikeasti ole valmis tekemään mitään sen eteen, että meillä on jonkinnäköinen puolustussysteemi Suomessa, mutta se, että se on vankeusrangaistus, niin siinä on ehkä joku ongelma, mitä nyt on tullut tietysti ihan ihmisoikeusjärjestöiltäkin jo aikaisemmin palautetta, mutta en osaa muuten kauheasti sanoa niin kuin totaalikieltäytyjen niin kuin mielen maailmasta, että minkä on paljon erilaisia syitä, minkä takia sitten sinne vankilaan tai nykyään pantarangaistus, mikä se on, että siihen sitten päätyy, mutta niin liittyy jo velvollisuudet aina myös oikeuksiin, että siinä on puolensa. Joo, mä sanoisin, että jos sitä ruvetaan ajattelemaan sellaisesta kehittyvästä Suomesta, että meillä olisi sellainen kansallisvelvollisuus tai sellainen, niin periaatteessa meillä ei pitäisi olla se totaalikieltäytyjiä. Siinä olisi niin monta vaihtoehtoa. Aivan, ja siinä olisi varmaan löytäisi jotain, joka sopii. Mutta jos ollaan nyt, mä voisin kuvitella, että joku, joka on niin tosi syvästi anarkisti ja ei halua minkäänlaista yhteiskuntasopimusta tai yhteiskunnallista palvelusta tai tällaista, tai ei usko yhteiskuntaa, että semmoinen kieltäytyisi, niin mun mielestä siinä vaiheessa niin why not jopa vankilaan. Että se on vaan semmoinen, että siis jos sä et suostu yhteiskunnan sääntöihin, niin sit sä voit siirtyä yhteiskunnasta pois. Se ei ole mitenkään. No, tämä kuulosti tosi mielenkiintoiselta tämä Sveitsin maksusysteemi, että siitä sit joutuisi maksaa. Että se niin, no joo. Se vaikuttaa rahalla semmoisen, niin, mutta se on niin epäoikeudenmukainen systeemi. Mutta jonkinnäköinen siis alun pitäenhän se oli niin ajateltu just niin, että sulla on silloin kun se otettiin käyttöön, niin silloin taisi olla jopa 2 vaihtoehtoa. Joko se siviiliturva tai asepalvelus. Ja jos sä et niinku kumpaakaan, niin se oli ajateltu niin, että ne ihmiset, jotka ei pysty, koska siihen aikaan pakotettiin ihmiset tekemään, niin ne, jotka ei pysty, jotka on jotenkin, joilla on pahoja vammoja tai jotain, niin ne vois maksaa. Ne kompensoisi sille, ne osallistuisi kustannuksiin tai puolustus-effort tähän. No joo, mutta joka tapauksessa ne osallistuisi puolustukseen sitä kautta, että ne osallistuu kustannuksiin, mutta siitä on tullut sellainen systeemi, jossa ihmisiä vaan lypsetään. Se on todella epäoikeudenmukainen. Just siellä on tosi paljon tällaisia ihmisiä, joilta löydetään joku vamma, josta ne ei ole edes tietoisia. Huippu-urheilijoita armeijaan, koska niillä on joku sydänrytmihäiriö tai joku sellainen. Ne pystyy olemaan huippu-urheilijoita, mutta ne ei voi olla armeijassa.
Ja sitten niiltä otetaan sitä veroa. Aina kun on joku hyvä idea, niin sitten löydetään kaikkea, millä pilataan se, että se ei enää olekaan hyvä idea, ja sitten tulee toimimaton. Ja mun mielestä ihmistä ei voisi pakottaa maksamaan. Niin, mutta sitä pakottaa vankilaanko. Joo, totta. Jonkinnäköinen velvollisuus pitää olla. Siinä pitää olla. Eihän se on niinku yleisen oikeustajun mukaista, että ihminen, joka kieltäytyy palvelemasta väkivaltaan perustuvaa järjestelmää, niin saa ehdotonta vankeutta 5 vuotta. Ja samaa mieltä on myös YK:n ihmisoikeuskomitea ja Euroopan ihmisoikeusvaltuutettu. Ja nämä ihmiset on mielipidevankeja, kuten Amnestykin asian esittää. Tämä oli mulle siis vähän vieras asia, että en ollut ajatellut aikaisemmin, että se on oikeastaan edes mahdollista, koska että jos tulee liikekannallepano tai muuta, niin se on sitten se maa, mitä puolustat ja niinku pisteet. Mä en ole ajatellut sillä niinku mutta jos se on vain yksi niistä maista ja sä et ole käynytkään armeijaa siinä toisessa. Niin siis ajatellaan ihan tosi hyvä esimerkki nyt tällä hetkellä on jos Venäjä. Kun meillä on kuitenkin paljon suomalaisvenäläisiä, niin Venäjä on sodassa, Suomi ei ole. Mutta jos olet käynyt Suomessa armeijaa, mutta sä on jotenkin olet vielä uskollinen Venäjään ja uskot, että sun pitäisi tehdä siellä jotain, niin mitä sitten? Totta kai jos tulee niin. Suomi vastaan Venäjä-asettelu, niin sitten se on vähän tiukempi tilanne, mutta tässä tilanteessa kun on, että Venäjä on sodassa, Suomi ei ole, näin oikein asepalvelussa Venäjällä ja haluaisin osallistua venäläisen. Mutta se ei olisi ajatella silloin, kun se mahdollisuus oli käydä se asepalvelus. Tai siis itse asiassahan se ei ole, koska venäläiset katsoisivat, että joku, joka on käynyt suomalaisen armeijan on... Niin, ei sitten enää ole. Kelvoton. Ei, siis ei kelvotonta. Maanpetturi. Maanpetturi, joo. Niin, petturi. Se on. Tai ainakin se oli siihen aikaan, kun mä olin. Et se oli, että sua ei ainakaan huolita takaisin armeijaan. Niin, mutta siis just tää, että kun mä oon vaan suomalainen, niin sit se, että vaikea edes ajatella sitä, että sit kun on niinku tavallaan kotikamassa maassa tai niin, että miltä se niin, siis ainakin jos sen katsoo sellaisena yhteiskunnallisena palveluna ja sellaisena velvoitteena, niin kyllä mä katson, että mä oon aivan yhtä lailla sveitsiläinen kuin suomalainen. Ja minun mielestä se on vaikea kysymys, mutta niin mun tapauksessa mulle ainakin sanottiin, että se on kummassakin paikassa ihan, siis mitä tapahtuu toisessa paikassa on sitten sen paikan asia, että me ei katsota sitä, ei suomalaiset eikä sveitsiläiset katsoneet mitenkään, että se vaikuttaisi mitenkään asiaan. Että kun velvollisuus pysyy samana kummassakin maassa ja sitten se, miten päätät itse suorittaa, niin se on aika valinta. Mä päätin aikanaan lähteä Suomeen suorittamaan, koska mä uskoin, että mä asuisin suurimman osan elämästäni Sveitsissä. Mä en tiedä milloin mä olisin tulossa Suomeen. Ja se oli niin kuin silloin se oli ihan päätös. Sitten Sveitsin puoli oli vähän eri asia. Siellä tuli tällaisia verokysymyksiä vastaan. Päätökset muuttu. Mutta joo, se on... Joo. Sanotaan, että tällä hetkellä kun meillä on tämmöinen kansallisvaltiosysteemi ja meillä on eri valtioita, joista sulla voi olla kansalaisuus monessa, niin se on tuskallinen kysymys. Tulevaisuudessa meillä voisi olla esimerkiksi eurooppalainen asepalvelus. Ja sitten sehän poistaisi niin suurin osa näistä paineista. Totta. Ja mun mielestä se on ainakin tulevaisuuden näkemys. Mä haluaisin nähdä maailman, jossa ei olisi kansalaisvaltioita tai kansalaisvaltioita ei olisi niin tärkeitä, että esimerkiksi just tämmöiset asepalvelukset ja yhteiskuntapalvelukset liittyisi enemmän paikkaan, jossa sä olet, kuin paikkaan, josta sä oot kotoisin esimerkiksi. No kyllähän se vähän
oudolta kuulostaa. Mm. En mä nyt tiedä, onko se sen kummallisempi ajatus kuin turvallisuusajattelun kytkeminen väkivalta sotilaalliseen ajatteluun muutenkaan. Mm-hmm. Ei mulla tuohon mitään vahvaa mielipidettä.